kauheasti saanut paikkoja. Todella turhauttavalta, kymmeniä hakemuksia. Suurin piirtein 30, mutta ihan muutamasta vaan vastattiinkin, että en pääse. Mä ajattelin nyt kokeilla uudestaan silleen, että soitan ja yritän väkisin. No kaikkiin mä oon päässyt mihin mä oon hakenut. Et se on mennyt ihan hyvin. Melkein opiskelupaikan hakeminen tuntuu hankalammalta. Ei mulla ollut koskaan mitään semmoisia vaikeuksia etsiä töitä. Todella huono tilanne mun mielestä. Kyllä töitä pitäisi olla. Kyllä mä sellaisen ajattelen. Pitää vaan olla luottavainen siihen ja uskoa ittees. Semmoista työtä, mitä tykkää tehdä, niin se on oikeastaan pääasia, mitä sitä palkkaa näin, niin pääprioriteettina oikeastaan. Että... No se on aika helppoa varmaan sitten. Mitä mä nyt oon katsellut netistä kaikkia työhakemuksia, siellä haetaan yllättävän paljon. Niin kuin halutaan niin työntekijöitä tällä alalle, niin mä luulen, että se on sitten niin helppoa. Kyllä mä luulen, että ihan hyvin saa omalla töitä. Mä oon vähän skeptinen sen suhteen. Aika epätodennäköiseltä tällä hetkellä. Tavallaan töitä löytyy, mutta ne ei vastaa niinku koulutusta. Satakunnan alueella tuntuu huonolta, mutta... Jos lähtee johonkin Helsinkiin, niin on siellä nyt niinku paremmat mahdollisuudet. Mä luulen, että töitä on ihan varmasti, mutta sitten taas se vakituinen paikka, niin se voi olla vähän enemmän kivää. Että niinku, et hetken aikaa töitä ja sitten opiskelemaan. Sitä otettava, mitä tuo saa. Jos sulla on jotain takuita siihen, että sä pääset hommiin tai jotain. Mä en ole aiemmin kuullut siitä. En mä tiedä. En mä edes tiedä, mitä se tarkoittaa. Mä selittäisin sen kai jonkin sortin tilaisuutena. Hyvin, ei kyllä paljon mitään kuulu. Jossa kai tavallaan voi jotenkin... Ei sano mitään. Yhteiskunta. En mä osaa sanoa mitään. Ehkä niinku... Ei kerro mitään. Vastavalmistuneille niin, että 3 kuukauden jälkeen taataan työharjoittelu tai koulutuspaikka. Jos ei itsellä ole sitä kipinää lähteä etsimään töitä, niin sitten olisi niin kuin, että vähän edesautetaan. Varmasti on paljon aloista valmistuu opiskelijoita työelämään, olisit valmis tekemään töitä, mutta sitten kun töitä ei ole, niin tässä olisi niin varmasti monelle mahdollisuus siihen. Kaikkihan nyt palkkatöihin haluaa. Kyllä minä itse olisin kiinnostunut semmoiseen. Kuulostaa ihan loistavalta. Kyllä se varmasti on ihan toimiva idea, mutta se vaan, että milloin se käytännössä sitten menee. Tietysti käytännön toteutus on sitten eri homma. Mä todella toivon, että se onnistuu, mutta ehkä pieni epäilys. Niin sitä, että tavoittaako he kaikki valmistuneet. Ei mun mielestä niinku pidä sitten vaan niinku sysätä niitä valmistuneita niinku nuoria sitten vaan johonkin. Mä luotan siihen enemmän, että itse saa hankittua se työpaikan. Ajatuksena aivan loistavalta, mutta ehkä se ajatus onkin liian kaunis ollakseen totta. Tarkoitan sitä, että usein on nämä jutut, että musta tuntuu, että usein vaan puhutaan, että tehdään näin ja sitten kun se aletaan toteuttaa, sitten toteutus ei välttämättä aina ole ihan niin hyvä. Loppujen lopuksi ihan hyvä systeemi, koska kokemuksella voin sanoa, että tämä työttömyys, mitään tekemättömyys, kun kaverit menee kouluihin ja näin, se on aika tylsää. Opiskelupaikkoja, enemmän mahdollisuuksia opiskella. Mä sanoisin niin, että sosiaalinen kaveriporukka auttaa kaikkein parhaiten. Se lähtee sieltä koulusta ihan. Pitäisi luoda sitä uskoa, että on mahdollisuus hakea. Ja jos ei heti pääse, niin ei tarvitse masentua siitä. Kun aikanaan valmistuu toisen asteen tutkinnosta, niin siinä on se vaara. Näkisin, että miehillä vielä suurempi vaara tippua kärryltä pois. Vaan siis kokeilee eri juttuja. Että vaihtoehdot ei ole niin kuin tavallaan kaupan kanssa tai toimisto. En tiedä mikä auttaisi. Niin paljon mun mielestä ihmisestä kiinni itsestä. Että... Se on niin sit oikeastaan sillä nuorella itsellä päässä. Että... Heille tuntuu varmasti niin kuin jo pelkästään työhakemusten ja kouluhakemusten lähettäminen sillä tosi hankalalta ja ehkä jollain tavalla ahdistavalta. Mä toivoisin, että mua autettaisiin hakemaan sitä työpaikkaa tai opiskelupaikkaa.
että joku tulisi ja auttaisi mua, minkä takia mä en saa sitä duunipaikkaa tai minkä takia mä en saa sitä opiskelupaikkaa. Ja mä toivon, että siinä olisi joku semmoinen ihminen, ketä oikeasti olisi rehellinen se asia suhteen ja ystävällinen ja ihan tosissaan kiinnostunut siitä asiasta.